heittelyä kivasti tähän mukaan päivän teemaan. Samasta esityksestä ihan tämmönen niinku, siis hiljaista tiedosta puhuttu paljon, mutta niinku tämä ajatus, että hiljainen tieto vanhenee ja sen niinku huomioiminen, mitä se tarkoittaa. Tultiin näihin kapulanvaihtoihin ja niin poispäin. Johtajistakin oli puhetta, mutta semmoinen ajatusasia tai asia, minkä nostit siinä esiin, niin, että johtajilla ei ole aikaa oppia niin paljon kuin ehkä olisi syytä, mikä olisi siis jollain tapaa niin kuin mielestäni asiana sellainen kohdennuttava, jotenkin jäi mieleen pyörimään, mitä sille sitten niin on niin sanotusti tehtävissä. Ei nyt tässä ehkä aleta vastaamaan näihin kysymyksiin, joita sieltä varmasti löytyy munkin paperista ja listoilta. Mutta sinällään tämmöiset niin vaaran merkit, mitä nostit myös tässä, eli tämä ylierikoistuminen, mikä itseäkin itse asiassa on mietittänyt, tämän tyyppinen ja toisaalta niin konfliktien välttäminen nousi niin sieltä loppuesityksestä aika hyvin mun mieleen jäivät. Haluatko tähän lisätä jotain? Voin antaa hetken puheenvuoron. Esitä kysymys, niin sitten mä lisään. Mennään Pertin vuoroon, ensimmäisen puheenvuoron itse asiassa tässä tapauksessa. Mulle jäi ainakin tämä sama muutos, hitaus, tai minä itse asiassa kirjoitin sen tällä tapaa papereihin, niin olen tähän törmännyt itse asiassa useammankin kerran. Puhutaan siitä, että se ei ole vastarintaa, vaan sitä nimenomaan, että osa meistä on ehkä enemmän niin sanotusti hitaampia tulemaan ja ottamaan vastaan sen muutoksen. Sitten jää miettimään tämmöistä vaan asiana, eli muutos, onko sitten sellaista kuin muutosketteryys vastapainona, ja mitä niin kuin tämän tyyppiselle asialle voisi tehdä, voiko itseään valmistaa, valmentaa, mitä se niin kuin itse asiassa käytännössä sit voisi tarkoittaa. Voiko sitä kehittää tavallaan tämän tyyppistä ketteryyttä, mikä olisi varmastikin hyvin niin kuin merkittävä ja tärkeä asia tämän päivän organisaatioissa, muuttuu hyvin nopeasti.